Me unohdetaan menneet. Me keskitytään nykyhetkeen. Pitäisiköhän me kuitenkin mennä mulla? No sitähän mä sanon. Sä sanoit nimenomaan, että sä haluat tänne. Niin? Mm-hmm. Kun sulla ei ole mitään juomista. No ihan hyvä sit näin. Onks just se nainen, jota mä olen etsiä koko elämäni? Mä en usko sanaakaan, mutta ihan mukava kuunnella tollaista. Koskemme ei. Se on vähän ongelma. Ruski pysäyttää liikenteen. Eli sama. Ihan ei koske. Siitä kun toi jatkaa tuolla 124, joka saa klaustrofobisia oireita, joka jälkeen liian tässä. Sä sanoit, että sä asut yksin ja taas jännitetään oven kiinni. Jos asunto on alle 124, mä saan klaustrofobisia oireita. Älä. Sä sanoit, että sä asut yksin. Yksin. Yksin, totta kai asuu, miten niin. Tosin täältä saattaa löytyä erilaisia naisten jälkiä. Terve! Minne matka? Hei! No munkin piti pari kertaa katsoa, että ootko se sinä vai et. Joo, eikö me ei mennä ristiin, vaan tuolta perästä heti alusta. Aa, Juha ei tule vastaan. Niin, Juha huutaa sulle tästä puolivälistä perässä. Tämä on, kun sä oot jo tästä pois. Olkaa hyvä. Vieläkin on pikkasen myöhässä, siis sori kun mä katkasin, mutta pidetään vielä. Alkuun. Ja olkaa hyvä. Sitten voisit olla ihan hyvin niin vittumaisen firman lakimies. Järvinen on mun isä. Onko se vaan, että piilassa tää tässä on? Se voi olla siellä. Tähän näin. Sanoit tuon yhden repliikin, jonka jälkeen lähdette rinnan. Voisin vielä mennä pariin kertaan naimisiin, kun niistä pääsee näin helposti eroon. Valmiina. Ja ole hyvä, Elina. Tuossa päädyssä esimerkiksi, silloin sä voit lähteä. Kun Lina astuu tiskille, niin sä voit silloin lähteä. Okei, mä
koske meitä. Yö peittää.